Mä lähdin jouluna 2020 ajamaan autolla taiteilijaresidenssiin Kärsämäelle ja se oli aika mystinen jotenkin se tunnelma, kun mä tulin sinne ja mä näin semmoisen upean mustan rakennuksen, joka siinsi siinä Pyhäjoen rannalla ja mulle tuli fiilis, että mun on pakko päästä tuohon rakennukseen. Mä vaikutun siitä paikasta niin paljon, että mä tein semmoisen sävellyksen With Darkness and Light sellulle, looperille ja efekteille. Sitten mä lähetin sen mun sävellyksen arkkitehti Anssi Lassilalle ja Anssin kanssa sitten ryhdyttiin juttelemaan vähän arkkitehtuurista ja musiikista. Ja silloin mulla tuli semmoinen idis, että mitä jos tehtäisiin tämmöinen konserttisarja, missä viedään musiikkia mielenkiintoisiin arkkitehtuurisiin ympäristöihin. Oltiin heti tästä kyllä kovin kiinnostuneita, kun Heini Antti otti yhteyttä. Tämmöinen poikkitaiteellinen yhteistyö on aina meitä kiinnostanut ja sitten varsinkin kun ollaan kaikki 3 osakasta niin harrastemusiikkimiehiä, niin sitäkin kautta tämä oli mieluisa yhteydenotto. Erittäin mielenkiintoinen projekti on ollut alusta asti. Tässä on ollut mukava olla mukana. Olen niin kuin lähinnä toisena säveltäjänä, pääsäveltäjänä tässä mukana, mutta toki myös paljon ideoimassa tätä koko ajan. Me pidettiin semmoisia tosi mielenkiintoisia ja erittäin inspiroivia keskusteluja arkkitehtien kanssa tämän projektin aikana. Ne on ehkä ollut jotenkin semmoinen ihan koko suola tässä projektissa, että jotenkin itse oppi ihan hirveästi niistä keskusteluista ja aina sai niinku inspiraatiota niihin sävellyksiin, mitä mä olin tekemässä. Me saattoi olla semmoisia ihan monenkin tunnin keskusteluja, mikä on ollut arkkitehtien lähtökohta, kun on alkanut suunnittelemaan jotain rakennusta ja sitten mulla tuli jotain fiilistä, että miten mä niin kuin sävellän. Hiljaisuudella on suuri merkitys musiikissa myös. Ja sama kyllä pätee arkkitehtuuri, että jos kaiken niin kuin tunkee täyteen asioita, eri materiaaleja ja detaljikkaa, niin sitten siinä niin kun asiat hukkuu. Että pitkään tiedostanut sen, että musiikilla ja arkkitehtuuri on paljon tekemistä keskenään. Vaikkapa rytmi nyt on semmoinen ensimmäinen aika ilmiselvä asia, joka on molemmissa aika niin kuin keskeinen asia. Ja monet tämmöiset niin kuin musiikin metodit, niin kuin kontrastin käyttö ja erilaiset tunnelmat sanotaanko näitä niin kuin voimakkuuden asteet, että voidaan puhua minimalistisesta arkkitehtuurista ja minimalistisesta musiikista ja toisaalta sitten taas niin kuin hyvin rikkaasta arkkitehtuuri-ilmaisusta ja näitä analogioita löytää kyllä helposti. Tammikuun routa, kirveen koura, kanget raivoa, isäntä tarjoaa vain varjoa.
Täällä nyt ollaan täällä Kumun taidemuseossa ja tämä on meidän ensimmäinen kansainvälinen konsertti ja mä ainakin odotan tätä ihan hirveän paljon, koska luvassa on tosi hienoja teoksia ja ne teokset on kaikki saanut inspiraation tästä aika huikeasta arkkitehtuurista, minkä Pekka Vapaavuori on suunnitellut. Ja mä odotan ihan hirveästi sitä yhdessä soittamista Antin kanssa, Ahton kanssa, Jaanin kanssa. Ja vähän siitä että tavallaan, että mitä me saadaan kaikki irti noista biiseistä ja kuinka me uskaltaa heittäytyä niihin fiiliksiin. Joku on sanonut, että arkkitehtuuri on jähmettynyttä musiikkia. Aina musiikissa on tilaa ja aikaa, niin mä koen, että rakennuksissa on myöskin niin kuin aikaa ja semmoista tietynlaista niin kuin abstraktia tunnelmaa ja fiilistä. Kun on tehnyt vaikka keikkoja tai konsertoinut eri paikoissa, on ollut mahtavia paikkoja, niin ehkä tullut semmoinen aina muutenkin semmoinen, että tämä on tämmöinen paikka, mutta ei ehkä tullut ajatelleeksi, että miten se musiikki suoranaisesti liittyy siihen, että tämä on ollut lähtökohtaisesti niin mielenkiintoista, kun on niin tehty eri paikkoihin ja otettu se koko rakennus, sen koko tunnelma huomioon ja toki myös sitten, että minkälainen akustiikka, siinäkin on aika jännä, että joskus aikaisemmin mennyt keikalla ja täällä on tämmöinen akustiikka, että mitenhän se toimii, mutta nyt on pitänyt jo monessa tapauksessa ottaa se koko akustiikka jo heti huomioon alusta lähtien, ja sekin on ollut mielenkiintoista. Kivat valot, tommoset pyöreät. Joo, tää näyttää Okei, mautsi. Mennään tuommoista teemaa. Olisiko semmoista jotain niin? Ja sit vois lisätä synäsoundia sinne, että se ei olisi ihan niinku semmoinen, että siihen tulisi jotain semmoista modernia, tiedätkö, tatsia ja soundia. Joo. Mulle muusikkona ja säveltäjänä niin tää ehkä suurin anti on just ollut se, että mä oon oppinut ihan hirveän paljon niinku siitä ylipäänsä luovasta prosessista, että tavallaan saanut tarttumapintaa ja heijastusta myös muihin luovan alan tekijöihin, jotka ikään kuin myös säveltää niin kuin arkkitehteihin ja myöskin saanut tavallaan sitä vahvistusta omalle, minkälaista sävellystapaa mä haluan jatkossa tehdä. Tähän pyydettiin paljon muita muusikoita mukaan ja yksi kriteerihän siinä oli kyllä, että osallistuu silleen hyvinkin aktiivisesti, myöskin niin kuin säveltäjänäkin sai osallistua ja aika moneltahan tähän tulikin teoksia, erilaista näkökulmaa, erilaista soundia heiltä. Pääasia on se matka, että uskaltaa lähteä kokeilemaan ja katsoa vähän, että mitä itsestä irtoaa ja sitten niin kun on luovia ihmisten kanssa, niin se on niin mielenkiintoinen ja jännä matka, kun sinne vaan uskaltaa lähteä. Et ehkä se oli niin kun mulle se kaikista tärkein anti, että luottaa siihen, että vaikka se lopputulos on vähän niin kuin sumea vielä siinä alkuvaiheessa, niin sitten kun mukana on sellaisia niin kuin luovia tyyppejä ja se luottamus on koko ajan mukana, niin sitten niin kuin itsestäkin huomaa, että irtoaa vaikka mitä. Kyllä mä oon varma, että tämä on jatkamisen arvoinen projekti. Olisi kovin yllättynyt, jos ei toiset kollegat olisi kiinnostuneita ja innostuneet tästä tämän tyyppisestä prosessista. Ainakin meille niin kuin tosi mieluisa ja mielekäs projekti, että varmaankin jatkoa seuraa. Kun laitoitte viestiä, niin sanottu, että tämä tämmöinen niin kuin jo niin taiteellinen, tämmöinen pidä hatustasi kiinni juttu, että piti lukea viesti parin kertaa läpi, että okei, nyt ei inspiroidutte arkkitehtuurista. Kiva, tervetuloa. Ja onneksi olkoon, vaikuttavaa.
tämä on niinku tämmöinen pilottiprojekti ollut, niin nyt on semmoinen niinku hyvä fiilis lähteä viemään tätä myös Suomen rajojen ulkopuolelle.